Voiko omalla käyttäytymisellään vaikuttaa mielialaansa, Mari Länsä? Kyllä, ehdottomasti voi. Ja seuraavaksi mä annan muutaman pikavinkin siihen, että miten sä voit vaikuttaa omalla käyttäytymisellä sun mielialaan, nostaa sitä mielialaa. Ihan ensiksi sä voit ehkä pyöräyttää hartioita vähän, ottaa semmoisen ryhdikkään asennon, koska sillä asennolla on merkitystä siihen, miltä susta tuntuu, miten sä koet asioita juuri nyt tässä hetkessä. Ja ensimmäinen vinkki on se, että sä opettelet avaamaan sun silmät ihan isoksi, niin että sä näet oikeasti sen ympäröivän maailman. Koska me tiedetään, että silloin kun me ollaan väsyneitä, uupuneita, ehkä vähän niin kuin muissa maailmoissa, meidän katse harhailee ehkä siinä ympäristössä, se saattaa painautua alas, silmäluomet alkaa vähän luppasemaan. Me ei olla kauhean virkeitä havainnoimaan ympäristöä, löytämään sieltä hyviä, ihania, inspiroivia, positiivisia asioita. Ja kun me opetellaan avaamaan meidän silmät, me nähdään maailma ihan eri perspektiivistä. Me löydetään niitä asioita, jotka nostaa kenties hymyyn meidän kasvoille ihan automaattisesti. No toinen vinkki on sitten sellainen, että sä voit ottaa siihen käyttöön sun peukalot. Peukalon näyttäminen on sellainen kansainvälinen merkki, millä me viestitään toisille ihmisille esimerkiksi siitä, että hei, sulla menee hyvin, jatka samaan malliin, aivan loistavaa. Sä pärjäät hyvin ja kohta kenties vielä paremmin. Ja peukalot, me voidaan paljastaa ne peukalot siihen tsemppimeininkiin. Siihen, että me näytetään niitä peukaloita itsellemme, me ollaan iloisia, ylpeitä itsestämme. Ja me ollaan iloisia, ylpeitä, innostutaan myös muista. Ja tsempataan toisiamme sillä. Näytetään niitä peukkuja. No kolmas vinkki on sitten sellainen, että se liittyy puheeseen ja käyttämäämme kieleen. Ja sen mä kiteyttäisin lyhyesti sanoihin, ole onnellinen puhuja. Sillä on nimittäin suuri merkitys, millaista kieltä me käytetään, millaisia sanavalintoja me käytetään, millä äänensävyllä me puhutaan. Nämä kaikki vaikuttaa myös meidän mielialaan ja ne vaikuttaa myös ympäristöön, meistä itsestämme ulospäin. Eli tee pieni tällainen kartoitus sen suhteen, että minkälaisia sanoja sun puheessa vilahtelee. Onko siellä tällaisia sanoja kuin, että aina, ei koskaan, taas, ei tästä tuu mitään. Puhutko sä paljon ongelmista, epäkohdista? Onko siellä sellaisia sananvalintoja, jotka ikään kuin lyö asioita lukkoon, tekee asioista tietyn sävyisiä, eikä anna edes mahdollisuutta tarkastella asioita eri näkökulmasta, positiivisemmasta näkökulmasta. Eli ota siis sinne sanavarastoon sen tyyppisiä sanoja kuin hyvää, mahtavaa, loistavaa, miten sä ton teit? Aivan uskomatonta, hienoa. Me onnistutaan. Kaikki menee nappiin. Puhu itsellesi onnellisempi olotila. No sitten seuraava pikavinkki liittyy hengittämiseen. Tämäkin kuulostaa ehkä itsestään selvältä. Jokainen meistä hengittää väistämättä, onneksi näin on. Mutta monesti me aikuiset hengitetään hyvin pinnallisesti. Meillä jää käyttämättä ehkä jopa puolet meidän keuhkojen kapasiteetista. Ja kun me hengitetään pinnallisesti, niin sillä on paljon haittavaikutuksia meidän mielialaan, meidän fyysiseen kuntoon, olotilaan. Aivot ei saa happea, me uuvutaan. Ajatustoiminta ei ole niin tehokasta. Eli suuntaa huomio sinne hengitykseen niin, että sä tietoisesti huomioit sen, havainnoit, missä se tuntuu ja syvään hengität, rauhoitat mielesi. Opettelet vetämään sitä henkeä välillä siellä arjessa. Ja viimeinen vinkki liittyy hymyilyyn ja nauruun. Hymyily ja nauraminen vaikuttaa positiivisesti meidän mielialaan.
Usein me ei arjessa ajatella tai tiedosteta sitä, millä ilmeellä me aikuiset mennään. Ja me saatetaan ajautua yhden ilmeen taakse. Me ollaan ikään kuin pokerinaamoja. Me ei tiedetä, miltä toisesta tuntuu, tai oikeastaan välttämättä sitä, että miltä meistä itsestäkään tuntuu. Ja tällöin voi ollakin hyvä lähteä vähän aktivoimaan niitä kasvojen lihaksia. Vähän tutkimaan, tutustumaan siihen mielettömään ilmerepertuaariin, joka meillä jokaisella on. Me voidaan lähteä aktivoimaan kasvojen lihaksia niin, että me lähdetään nostamaan vähän niitä suupieliä ylöspäin. Kokeillaan vähän, miltä se tuntuisikaan, jos katsoisi maailmaa siitä näkökulmasta, että hampaat pikkasen vilahtaa, nauru ehkä pyrskähtää ilmoille. Ja kun me opitaan vahvistaa itsessämme sitä taitoa hymyillä ja nauraa, niin me opitaan havainnoimaan ja huomaamaan myös sieltä ympäristöstä niitä ihmisiä, jotka hymyilee. Me laitetaan ikään kuin se hyvä kiertämään. Muista siis tarkistaa, millä ilmeellä sä lähdet tähänkin päivään. Hymyilemme siinä.